No niin, tervetuloa mukaan jälleen Massikka 61 pelivideoiden pariin. Ja vuorossa tänään, oho, tuossa on Minecraft, täällä olisi kyllä valmis 15 koldi, pannaas tota koldin kuva tohon. Mä en tiedä, kai se on näkynyt ne silti, vaikka se ei ollut tolleen. Mutta pannaan tois tommosella mustalla kuvalla nyt, kun se virallisesti se pitäisi olla tällainen. Mä en tiedä, näkyykö ne koodit. Niin noin mä kyllä oon viime aikana kuvannutkaan. Joo, sellaista se on. Pannaanpa tästä nyt sitten tämä. Mä oon 15 koodista. Tää on musta ruutu alkuu tossa. Joo. Toivottavasti, että tässä nyt tulee semmonen näkyvä. Piesen Bakhia, viides osa ja video numero 1496 ja ilmestyspäivä. No, miten? Mä häätän tähän. Ruuvan ihan äänettömälle tän. Väärä suunta. No nyt ääntä. Mennäänpä sitten itse peliin täältä tänään Piesebachista ja tosta Piesebachia edellisen kerran pelattu 31. maaliskuuta 5 tuntia 5 minuuttia yhteensä ja Piesebachia viides osa. Lähetään siitä. Mulla on lataantumassa tuolla Björholmista nyt tuo neljäs osa tuolla tuonne teidän katsottavaksi tänään. Tämä Piesebachina nyt ei tänään tule, että tätä ennen tulee tuo Vesperitkin kolmonen. Mulla ei muuta olekaan nyt tällä hetkellä valmiina kuin tuo Björholmi, mitä lataa, ja sitten Vesperitkin. Eli nyt lataan tämä yksi aamussa. Te olette tietysti moni saattanut odottaa Steam-pelejä, mutta en ole käynyt nyt Windows 10, niin en ole täällä 7, enkä pääsiskään nyt tällä hetkellä, kun toi toinen on lataantumassa. En pysty pelaamaan kuin tämmösiä, jotka ei taita nettiä. Minecraft olisi voinut tietysti tehdä video, mutta ajattelin kuitenkin tehdä tästä videon, enkä Minecraftista. Mikähän tilanne? Tää voi vähän nykiä tää kuva, mutta ei anneta se häiritä, kun tää tulee tosta. Mites täällä? Tännehän pääsee sisältä. Ei tää ollutkaan talo. Tää on varasto. Mikäs meillä on? Klaas Leksi on. Meidän täytyy puimaa mennä jotain viljaa johonkin. Mikäs tää on matkaa jonnekin? Kokeillaan lähtisikö tää tästä käyntiin ihan automaatilla vaan tästä kohdin. Oho. Tää on ihan oikeesti, tää on ihan, annetaan sen mennä siitä. Olette, että tää meneeköhän se, menees aika suoraan. Entäs tämä? Tääkin voi mennä ihan tästä. Jaha. Tää mitä puimuria, toi me lähti tonne. Okei. Tää on. Ahaa. No se voi lähteä vaikka siitä. Katsotaan se romupuima. No, se puivuoto tiukan näköinen. Venti, pikku venti. Mikäs tää on? Tää on maissikone. Tää on täynnä. Mulla ei oo peräkärryä maissia. Joo, tää on täynnä. Viedään tää nyt pois. Mulla ei varmaan raktoreita ylimääräisiä. Viedään tää. Myyntii tää vilja täältä. Niin saadaan vähän rahaa. Tässä on kaksi.
Tässä olisi vehnä ollut kyllä, mutta täytyisi mennä hakemaan se maissi. Maissi ja täällä olisi... Nää varmaan pilaantuu osa näistä pelloista. Mä millään ehdin näitä kaikkia puimaan. Voidaan nyt niin paljon vehitää. Saiskohan tästä minkään halvan traktorin ostettua täällä viljalla. Viljalla sano. Joo, tunnin video tehdään tässä ja puoli tuntia menee about ja käsittely päälle tuossa Björholmissa, niin mulla on tässä aikaa. Kello on 9.20 vasta aamulla, niin tässä on hyvin aikaa ja olen nukkunutkin viimeinen joku verran, niin en ole niin kauhean väsynyt, vaikka kahvi olisi tuolla, mutta ei nyt joura huomaa. Ihan sitten kun saan tämän valmiiksi. Tuosta saatiin vähän rahaa. Joo. Pitäis miettiä, että saiskohan me tähän ostettua yhden raktorin lisää. Olisiko siellä mitään halpaa? Vendihän tois olla. Jos mä ostan vendin. Mistä se menee tonne? Laitan tästä peräkälly vaikka tähän. Käyn tästä hakemassa sen. Toivottavasti sieltä ei tule autoja. Mennään me tonne. Joo, mä voisin lähteä viemään tän vaikka. Lisardi. Missä Lisardi on? Kanova. Ai. Tuo hankala. Mahtuuko kääntymään? No eihän se tässä mahdu. Onko päin? No päin. Ei sinne päin. Mennään sitten. Joo, mennään sinne mistä tultiin. Katsotaan saadaanko me tää ostettua se joku raktori, joka maksaa 24 000. Onneksi toi on niin kallis, että se vahingossa. Tässä on, ei 28 000. Millä mä sain? Onkohan mulla muuten velkaa? Jee, hyvä. Tämähän oli reilua. Me voitaisiin ostaa joku puimuri. Tehokkaampi. Nyt kaikkia rahoja tähän laitetaan raktoriin, mutta pitäisikö laittaa tän täältä joku? En mä ainakaan osta. Tuota on vähän tehokkaampi raktori joku. Jäi kuitenkin mieltä ostaa same. Siinä olisi tehoa. Se on niin kuin 2. No, mä en osta noita. Otetaan joku modiraktori, kun ne on niin kalliit. Oi, tonki olisi mun vahingossa vielä ostanut, vitsi. Minkähän ottais? Tommonen. Mukaan toi hyvä, en ole koskaan omistanut toi John Deeren 8370. Onko toi hyvä raktori? Maksaa ihan hitosti. Mikähän ostais? Tää olis toi Valtran T163. Mä oon niin kallis toi. Toikin on vähän tehoton toi Valtran. Me todettiin se aikaisemmin. Tää olis se Fordi. Olis kyllä vois olla ihan hyvä. Olisko se Fordin tää malli? Ei olisi paljon hintaa, 51 tonnia tohon. Niin. On tää aika vahva kyllä. Olisiko Fordi, kuitenkaan olisi kauhean kallis. Mä otan tän 51 tonnin Fordi, vien sillä. No mä otan tän. Voi mun kauheasti rahaa.
laittaa. Mutta sen puimurin uuden tehokkaamman. Okei. Okay. Vien tonne. Tää on 4-3. Täytyis ostaa vähän tehokkaampi puimuri sen. Tämän puimurin tilalle, kun hankitaan uusi puimuri. En tiiä. No, sekin siinä ajelee. Jollain tavalla. Tää maissia. Mikä se on? 3. Joo. Bardi. Tää sais vielä. Ai. Tää mä teen. Mä täytyy ostaa vähän isompi peräkärry. Mulla on sen verran pitkä matka tonne, että vastaan tommosen. Meinaa, kun se on vähän semmonen matka, että hakee sieltä asti sitten. On siellä matkaa kuitenkin, tommosen pieneen kärrylläkin, niin siinä on aika matka. Joo, mennään tällä. Maissia saadaan vähän enemmän kerralla. Kuorilla. Tää on aika hyvä tää raktori. Modiraktoriksi. 3. Siinä on pitkä matka. Pitäisikö jostain yksi puimuri lisää? Mä en tos 88 tonnia kauhean iso puimuria saa, että joku. Tai sitten tohon joku kotiin lähettyville. No täältä, mikä mä menen muuten? Väärä suunta. Oh. Lähdetään tohon suuntaan. Tästä löytää tuonne tielle 3. Se maissi on siellä. Mä nyt lähtee ihan väärää suuntaa. Täytyy ottaa tehdä varmaan joku halpa puimuri. Päästään me tosta yli. Mikä tää on? Tämmönen 4-6. Joo, otetaan tosta. Mitäs nyt? Matka sinne 3. Otetaan vähän isompi peräkärry, että heti tuot takaisin. Kiltoja on ihan hirveesti puimatta. Myötä joutuu vaan jäi.
Mikä vittu, sieltä lähtee lapases koko kone. Ai. Nyt ei parane, lähtee lapases kun tää. On toi ojama. Se olisi kiva mennä peltoa pitkin, mutta se pääsee tosta vesiojasta yli. Se on tuollainen vuoristopuro. Sieltä tulee vettä purosta. On ei parane ajaa. No niin, nyt me päästään. Aika matka on tonne kolmoseen. Joo, pitää mennä tonne ylös tästä. Tästä näin. Älä nyt siihen jää. Meni sen tämälle. No niin. Auto tulee vastaan. Varmaan ihan järkevä ottaa vähän isompi peräkärry, koska tänne on kyllä aika pitkä matka. Ja tuo iso puimuri, niin se. Ja tuolla joku mäellä tuommoinen mökki. Tiedä. Ai joku tää lähtee kyllä lapasesta. No mennään tää pellon ulkopuoleen. No niin. Näis voi päätä ajaa. Tuossa on täällä se puimuri. Päästään puimaan sitten tota maissia. Tuolasti. Saadaan vähän enemmän, kun ei se pienellä peräkärryllä siinä 15 000 peräkärryllä tuossa, kun tuossa maissia on varmaan aika paljon, kun iso puimuri, niin se säiliö iso, niin se. No niin, nythän me päästiin vihdoin perille. No niin, nyt sinne mahtuu. Voi jättää se siihen. Niin me täytyy verran varmaan tää raktori nyt. En tiedä, olisiko pitänyt ottaa toi. En tiedä. Minä katsoin, kun tää rypsi puimuri täällä. Täällä se toinen. Jätän tuon peräkärryn tohon, koska mä ajattelin, jos mä ostan jonkun pikkupuimuri vaikka. Ja sit tota, tossa on lähistöllä, siinä olisi sitä maissia kanssa, niin mä voisin tehdä siihen jälkeen. Pienen maissipuimurin siihen lähistölle. Mites täällä? Missähän se muuten on se? Ai niin, se on toi. Juu, tää on se maissi, eiku rypsipuimuri. Kyllä. Täällä on puimuri seisoo tuolla. Tää täytyy hakea täällä. Tää kauan ollut tää jo. Noi, tääkin pitäis vaihtaa jossain vaiheessa. No niin, siellä on tossa muuten tommonen. Toi seisoo tuolla. Taas tähän. Ai, et voi olla tosissas. Onko tää täynnä? Millä mä saan tänne? Tänne on mitään pikkusen pitkä matka. Taas on täynnä. Ette voi olla tosissanne. Mulla ei auta, kun mulla on pakko ostaa tota. Mulla on pakko ostaa tota. No ei sinne tota tarvitse laittaa sinne. Ostan tuolta tota. Yhden Fordin, toisen Fordin raktorin. Sitten mä ostan tota. Ei nyt tota. Ei näitä. Tuolta. Ostetaan siitä tommonen. Toinen tommonen. No joo, en mä voi mitään. Mites täällä on?
Tääkin rotku on. Tääkin on aika rutku tää. Mites onks tää puinut tän aika hyvin jo? Eipä siin paljon jäänny. Siinä edes takaisin, en tiedä mihin menee, mutta... No joo. Se on maissia. Mulla ei nyt ole sitten. Tää on... ihan hyvä homma. Nää. Sinne on pitkä matka sinne, kun se on siellä kaukana. Niin. Oi, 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 oi. Kyllä. Tähän kautta olisi nopeemman ajaa. Otetaan toi toinen peräkärryt vaikka mukaan. Se on kyllä totta, että... rahaa ei ole enää. Ostaa... parempia puimoja. No, saahan me Liviasta. Päivitettäis noita puimureita vähän tehokkaammasti. No ruskupuimurit pois. Nyt mä sain sen. Tää kautta me mennään. Tostakin pääsis kyllä tonne, mut mennään täältä sitten kuitenkin. Täällä porrilla. Toisella porrilla. No nyt oikeesti sillä. Kaksi puimuria töissä. Joo, mä ajankaan. Mä ajankaan tähän tänne vaan. Noin, ajetaan tää pois tästä, niin... pääsee se lähtemään se. Doni siitä. Toi on täynnä. Toi on... tää on täynnä. Joo, mennäs kattoo mitä me tällä tehtäis. Ei täällä taida mitään olla. Otetaan ihan mitä vaan. Rypsiä olisi ollut hyvä ottaa. Täällä on rypsipeltoa enempää tää päin. Tää on maissia. Mistä mä saan rypsipellon? Täällä päin, täällä suunta. Katsotaas vähän se. Tää on tota... kertokaas nyt, mistä mä saan rypsipellon. Taas. Kanolaa. Missähän mä olin tässä? Tuolla joku kanolapelto valmiina tuolla. 91, okei. Okay. Ei ole tän tien varmassa. Mennään sinne. 91 on kanolaa.
mennään sinne puimaan sitten. Ja se on valmis. Oh, mikä se menee? Se on tuntia varsin. Tää 92 takana, okei, mennään tästä. Suoraan tuolla. Tästä nopeammin tästä. Se on aika rutku tää on. Aika hieno näköistä olisi oikeesti olisi tommonen alue. Tässä on tämmönen pelto, mikä voidaan ottaa työn alle. Tää olisi vähän isompi puimuri saisi olla. Tää semmonen rutku on, mutta ei rahaa ostaa nyt. Katsotaan sitten myöhemmin. Tästä lähetään. Laitetaan se peräkäry tänne. No, kyllä tää tästä. Tää aika hyvin osaa suunnan. Tosta lähetään. Lähteekö? Lähtihän se. Niin vähän vinoo, ei se mitään. Jaha, toi pitää laittaa sinne parveen. Parveen peltoon, mennään vaikka tästä tonne. Mennään tästä tonne, niin jos päästään tästä suoraan, niin... Maissipelto, ei päästä. Vai päästäänkö tosta ohi? Päästäänkö tosta ohi maissipelloa tonne? Päästään. Mennään täältä. Taas samaa kautta kuin äsken, niin äskiseenkin koneella. Yritetään saada tää sinne, kun meillä on siellä ihan säiliö täynnä. Vaihtoehto, ei myös. Siellä olisi Donnie ja sitten se Bendy, niin ne pitäisi vaihtaa isompiin puimureihin. Täällä olisi paljon puita vaan, mutta ei ole vaan yksinkertaisesti puimureita yöksi, vai onneksi on 7.30 kello. Taas on vaan täällä. Vaikee paikka taas. Peräkärryt on aina täynnä, menee tuota aikaa. Näkyy olevan mennyt käsittelyyn toi Björholmi. Eli se varmaan siellä puolen tunnin aikana niin pystyy julkaisemaan sen. Mä sitten menen julkaisemaan sen, vaikka tämän videon teko olisi kesken. Mä haluan sen julkaista ensiksi. Se on aina tärkeämpi kuitenkin kuin tää videon teko. Kosta. Kuka se menee, että se saa pois sen siitä. Ja sitten tulee taas auto. Niin, sen päästään tänne kattoo, mitäs musta on vehnää tässä. Aivan hankala. Ai, kattokaa miten se lähtee lapasesta. Niin, nythän me saadaan tää tänne. Siinä olisi toinen traktori kans vietävä pois. Niin, saadaan tästä vähän viljaa kuitenkin tästäkin, että tästä näin, niin
on tässä vielä puimista. Täytyy katsoa, mistä saa sitten puuta. Mites tää on? Ohraa. Okei. Kyllä tuo tohon mahdu. Tää on. Ai. Jääkö se sinne nyt? Tää on täällä. Tähän tipahti rotkoo. Tules nyt pois sieltä. Jäh, menihän vähän rotkoo. Vähän on vaikeassa paikassa suoraan sanottuna, että tääkin rotkuu. Pitäis vähän tästä pois. Täällä käsit työnnetään manuaalisesti laittaa. Otetaan vielä sieltä. Suoraan tonne rotkoon. Mä veen vähän pois täältä vielä tätä. Uskotta. Ei se lähtenytkään. Sen piti ottaa tosta kohdi. No niin, nythän se lähti. Niin, nyt tosta laitetaan. Niin. Käytetään aika hyvin me. Mitäs me päästään takaisin? Mennäänkö me tota tietä. Tästä saatais kyllä aika hyvin rahaa, kun me saadaan nää kotiin. Mä en tiedä mitä viljaa tossa viereisössä on, että onko se vehnää. Oh. No, jos se ohra mahtuu sinne kärryyn, niin voitais laittaa se vehnä sitten. Jos tästä saatais jotain 64 000 litraa. Miten nää täältä kautta täältä, jos se yhtään nopeuttais puuhommia, ei kyllä aleta tekee ennen kuin kaikki viljat puitu tai ne on homees. Mä en koskaan saanut näitä puitua, kun niitä on home. Täälläkin on rypsiä. Katsoa se puimuri sieltä, että se jättää se peräkärry irrallinen, mikäs toi vie toi. Ei me tosta mennä. Ei kun se menee tonne. Niin pääsee tonne piesepakkiin tonne. Niin joo, kyllä me olis mennä. Ja tosta noin poikki. Lähdetäänkö me tästä suoraan? Millään jaksas kiertää? Tosta ihan suoraan menisi, siitä voisi. Missäs päin se on? On kaukana ovia. Mennään tästä ihan suoraan, katsotaan miten se onnistuu. Tosta vaikka ihan suoraan, tuo päästään muuten ilman viljaa, peltoa ja mistä. Tosta välikös pystyy ai. Tähän mitä haittaa nää. Olen huomannut nää Aira TV. Nää Aira ei ole mitään merkitystä. Voi pitää Airasta läpi. Voi me portin kohdalla.
portin kohtaa menee, törmää porttiin. Näin. Sitten aikanaan, kun saadaan vihdoin kaikki nämä pellot puitua, niin kynnetään näitä yhteen näitä loppuja. Tässäkin kun tämä väli, niin kynnetään nämmöiset yhteen. Koska nämä teitten väliä sitten. Ihan tyhmä niitä viljellä. Kerros. Tämä yhtenäisemmästä. Päästiin tänne. Saisikohan tästä noita uudemman puimurin. Mies sen pellolle uudemman puimurin. Olisi aika hyvä homma. Donin tilalle vaikka uusi puimuri. Olisi ihan hyvä. Ja mikä ropina kuuluu, mutta se tuli tästä pelistä. Tulikin täältä pelistä, mistä siellä ropina tuli. No niin, me päästiin tänne. Nyt hyvin rahaa tästä. Ai ai ai, se meni. Noi. Vähän rahaa tilille. Mut siellä Lizardi seisoo jossain puimurin kanalla. Kellon ääressä. Eikö se ole Lizardi, ei se olekaan. Windy on puimas. New Hollandi seisoo puimurina. Oh, on jo reunaa. No, mikäs nyt? No niin. Tuli 58 tonnia. Tää on kyllä tähän jemmaa toi. Mikäs se on toi? Mennään katsomaan. Se on se Windy tai Joni. Joni seisoo täyten. Tää traktorikin olisi tietysti ihan kelpo. Tehokkaampi traktori tähän, mutta täytyy katsoa. Missä se Joni on? Kuvaa se tulee. Joo. Taas.
ottaa vihneä vaikka yhtään sitten. Tää alkaa olemaan nää kaikki tää tupsut. Moi, itse vielä jotain takana. Eipä. Joo, pannaas tota... Toi varmaan tyhjä tää toinen koe. Toi toinen kerro on. Pannaan tähän isompaa kärryä, jos laitetaan niin päin, että... Pitää saada nää tähän. Toi vehnää tuo nelonen tuossa toi pelto tuo jos on niin, mutta tää se kakkonen oli, mitähän se oli. Se on tuolla. Joo, toi nelonen olisi kyllä aika hyvä vetää. Onko se on tätä samaa? Onko se samaa? Mennään katsomaan. Onko tää kiivi kohraa? Tiedän mitä on, mutta... Taasi. Eihän nää oo. Näytti ihan ohralle. Oikein hyvä. Kyllä on tämä pelto tästä. Meneekö? No näin päin, niin pelaa tonne. Pääseekö tuolta mäestyä, se ei varmaan. Eiköhän vedetä tuossa manuaalisesti tässä reuna. En mahdu kaatumaan. Ai ai, Wendy ja Donnie on täynnä.
paikallaan ja olemme jumissa tuolla. Mitä tuosta nyt? Se on siellä. Tääkin on vähän pikkunen tää kärry. Taas on jumissa. No niin, messä siitä. Joo. Tää on täynnä. Mikäs täällä on? Mites täällä? Terä. Toinen kärry tuolta takaa hyvin. Saadaan tuolle vehnälle toi vehnä tuonne tänne kärryyn. Saadaan tuolle tyhjäksi tää vehnäpeli.
kokeillaan sitä puimureita. Mitäs puimureita meillä olisi täällä saatavilla? Tuossa on Storminator jo 70 000. 102 000. $58,000 rahaa, Fari. Meillä on se Dels, tämä Bendi. 3,900 on siinä, mikä se toi Volvo. Ja ei oo kyllä häävempi sekään. $58,000, niin mistä me saadaan? Pääs täällä on tehdä. No ei, vielä huonompi. Tossakin on aika huono. Lisää kyllä aurinkukkaa. Lexion olisi. Joo, ei tarvitse pystyä näillä tehdä. Täällä on nyt vaikka noitos meitä sitä millään. Mä voisin vaihtaa raktorin tietysti tehokkaampaa. Jos mä ostaisin vuorin raktoriin ja... Jos mä otan semmosen raktorin tää tehokkaamman, yhden vuorin lisää ja vaihdan tää lisäriin. Sitten kun mä nyt ois ollut siellä tietysti, no mä täysin... Kannattais mekeen... Ja jaa. Mä otan tommosen, mä otan tämmösen tommosen kärryn siihen vaikka yhden. Anna raha. Ei rahaa kärryyn. No mennään näin viemään viljat ja tullaan takaisin sitten Fendillä. Kierretään viljan myyntiin ja saa rahaa siitä toiseen kärryyn. Myydään tää Lizardi pois ja pannaan sitten Wendin raktori tähän tilalle. Päästään nopeammin kotiin. Tänne. Mikä 91 pelto. Tää on semmonen rutku, että... Tää on kuitenkin pakko ajaa tonne, tässä on tää vilja. Hevosia. Siinä on hevosia. 3 hevosta. Laitumella. Joo. Tuossa ollaan muuten... No niin, mä laitan ton Lizardin tosta myyntiin. Katsotaan... Mähän tätä tarvi. Myyn ton Lizardin raktorin pois tässä tapauksessa. No ei ole, mutta tässähän on tämmönen. Voitaisiin tällä viedä toi Vivian. Tuosta kärry, joka on se toinen puikko. Pelto.
vetää vaikka tästä pois ja... Jaha, mitäs sitten? No, on tommot. Mitä voiko tänne päin? Katsotaan tää kirina kone. Tuossa on maissia. Tuossa on sokerijuurikasta. Tuo 26 pelto on puitu. Tää on. Mä täytyy tän lähteä johonkin. Jaha. Tuolla pellolla on mitään. Hiljaa. Tuossa ei oo mitään. Maissia me ei voi ottaa puja. Hiljaa kolmella kolla. Täällä löytyis jotain muuta sitten. Mites tossa? Tuo 89kin maista. Tuolla on joku kerta. Se on se. Niin se rypsi on. Mites toi 89 on? Sekin on maissia. Tämä ei voi ottaa. Tämähän on maissi. Puhuin tästäkin, mutta tätä. Puhuinpa tätä. Saadaan vähän pois näitä. No aikaa. Oi oi, aika loppu. Niin, älä sitä.
lähti vaan. Tarkoitus ei ollut enää. Tää toikin pois tuolta, kun se on täynnä. Sus sitten tyhjennetään. Eiköhän se ole. Ei nyt saatu kaikkea. Täytyy lopettaa aika loppu. No, seuraava kerran ostetaan sitten aika lisää. No täytyy nyt tähän. Tää jää nyt tähän. Ei oo mitään. Ei vaan pysty enempää. Toi jää nyt vaihtamatta. Seuraava kerran. No joo, tästä loppu. 3 minuuttia yli on. Niin Piesepakin viidesosa, 1996 kurkkulakipejä. Massikka 60 kiittää seurasta ja näkemiin.